Tässä on nyt tätä sanelua Suomen Jazz-arkistoon seuraavasti. Nimi on Seppo Arjanne, syntynyt 23. helmikuuta 1927 Helsingissä. Vanhemmat on Katri Arjanne ja Kaarlo Arjanne. Sisaruksia on kaikkiaan 4. Takaviisihän meitä tietysti on minun lisäkseni Hemmoveli, Irma-sisko, sitten on Marjatta ja Irja. Muuta sukua sitten on ja niiden mahdolliset musiikkikytkennöt, niistä ei ole kyllä tietoa. Minä aloitin tämän soittohomman joskus vasta 6-17-vuotiaana. Ensimmäinen instrumentti oli huuliharppu ja hyvin pian sitten sen jälkeen ostin diversikaupasta klarinetin 25 markalla. Ja syy tähän aloittamiseen oli tietystikin sama mikä muulla. Jazzmusiikki ja tanssimusiikki, yleensä kevyt musiikki, klassinenkin, kaikki tuntui mukavilta ja luonnollisesti tuohon aikaan varsinkin swing ja jazzmusiikki kiinnostivat. Opiskelu tapahtui aluksi ihan pelkästään tutkiskelemalla sormitustaulukkoa ja sitten soittelemalla joitakin nuotteja, mistä niitä sattui saamaan. Edistyminen tapahtui siinä alussa melko mukavasti niin, että sitä intoutui sitten soittamaan ja harjoittelemaan aina kun siihen aikaa oli. Kyllä niitä alkuajan vaikuttajia olivat lähinnä jatkosodan alkuvaiheessa, niin siellä soitettiin, kuunneltiin Artie Shawta, Goodmania. Ja silloinhan sitä kuuli myöskin paljon niin sanottua saksalaista jatsia, Vilglaeta ja tämän tällaista, joista nyt ei kai paljon sitten vaikutteita kuitenkaan ole jäänyt. Kotipiirin ja tuttavien työ, kavereiden ja ympäristön suhde jatsiin nyt oli vähän sitä mitä se oli ja ehkä kaikkein hankalinta oli sopivan harjoitustilanteen, harjoituspaikan löytäminen. Kerrostalossa ei sopinut paljon skaaloja soitella. Ja siitä syystä harjoittelu jäi valitettavan vähin. Myöskin lisäopintojen hankinta oli täysin sattumanvaraista. Jotkut muusikkoystävät ja vanhemmat muusikot antoivat auliisti apuaan ja tulipa otettua joku tuntikin. Muun muassa Mape Mustoselta, Börje Sundgrenilta ja siinä ne sitten taisivat ollakin. Ehkä parhaana opettajana oli mahdollisimman intensiivinen jatsin kuuntelu kaikissa niissä tilaisuuksissa, joissa se oli mahdollista. Ja matkimismenetelmä. Sitä kerättiin hyviä fraaseja ja kulkuja levyiltä ja kuulusta musiikista. Ja sovitettiin sitten niitä kappaleisiin, joita soitettiin. Ensimmäiset esiintymiset olivat Kuusankosken Jaalanpitäjässä, jossa vietin pari kesää ja siellä soittelimme serkun kanssa hanuri-klarinetti-duolla Ladossa, joka alkukesästä oli tyhjillään ja jonne kansaa sitten vähän puolittain salaa kutsuttiin Ladon omistajan tietämättä ja annettiin sitten hatun kiertää ja hauskaa oli. Kun Ladon omistaja sai tietää, että hänen ladossaan pidettiin latotansseja, niin hän
antoi minulle jonkun 340 kappaletta Dallape-vihkoja, joita sitten soitteli ja jotka muodostivat tuollaisen itseopiskelijan sopivan nuotiston niiksi kesiksi. Ensimmäiset varsinaiset julkiset esiintymiset tapahtuivat Leo Lindblomin bändin joukossa. Limppu oli perustanut orkesterin, joka harjoitteli Liisankadulla hänen isänsä lasiliikkeen takahuoneessa. Siellä soitettiin ihan oikeita sovituksia ja harjoiteltiin varsin intensiivisesti. Bändi oli niihin aikoihin suhteutettuna verrattain pitkäikäinen. Muistan ensimmäisen ravintolakeikan, joka oli hääkeikka Mikadossa, ja päällimmäiseksi mielikuvaksi jää se, että harjoitustilanne ja tositilanne erosivat aika lailla, koska tositilanteessa rytmi vain kulkee eteenpäin, eikä siinä voi missään kohtaa panna hommaa poikki ja aloittaa alusta. Puuttuvan harjoittelun tai vaillinaisen harjoittelun aiheuttama ja siitä johtuva epävalmius sitten esitystilanteessa kyllä sen opin, ja niin kuin kaikki muutkin, peittämään sitten erilaisin musiikillisin keinoin niin, että lopputulos saattoi kuulostaa kuulijalta verrattain sutjakalta. Siinä Limpun ensimmäisessä kokoonpanossa oli viulistina Unto Korhonen, hanuria soitti Olavi Lehtonen, kitaraa Veijo Haanpää, Leo itse oli rummuissa ja Saki Sand oli sitten myöhemmin bassossa, joo. Leo Lindblom oli alun alkaen varsin hyvä keikkojen järjestelijä. Keikkoja oli riittävästi. Ja koko tämän soitannollisen harrastuksen päämotiiviksi osoittautui hyvin äkkiä sitten se seikka, että siitä sai mukavasti rahaa opiskelun rahoittamiseen. Opiskelu ilman tätä musiikkitienistiä olisi kyllä osoittautunut varsin hankalaksi. Niinpä valmistuminen useimmiten, ja ainakin minun kohdallani, tapahtui sillä tavalla, että velkaa ei ollut pennin hyrkkää. Pääammattini oli jo tuosta vuodesta, tai siis mä valmistuin insinööriksi, oliko se nyt 50 tai 51, jolloin oli alun perin tietysti tarkoitus luopua tästä jatsmusiikin soitosta, mutta ei se niin vain käynyt. Sen verran se oli mennyt veriin. Ja myöskin jatsin tuoma osuusrahoista saattoi olla jotakin, joskus jopa yhtä paljon kuin pääammatista. Lindblomin bändin kehittyessä ja muuttuessa yhä enemmän ammattibändiksi jouduin tilanteeseen, jossa piti valita, ryhtyäkö päätoimiseksi muusikoksi vai harrastaa siviiliammattia. Ja tässä ratkaisuni oli ehdoton, siihen aikaan varsin luonteva se, että ei muusikon ammatti ole mitään, jolloin jouduin sitten luopumaan sellaisista orkesteriyhteyksistä, jotka vaativat lähes joka päiväistä mukanaoloa. Ja rupesin käymään sitten keikoilla milloin minkin bändin kanssa lyhyemmin ja pitemmin
toimeksiannoin teimme kiertueita muun muassa Veikko Ahvenaisen kanssa, Martti Nummen, Olli Hämeen bändiltä tuli joku toimeksianto, Ylermi Kosonen, joita kuita oman bändin keikkojakin oli. Sitten tehtiin jonkun verran Kalevi Hartin kanssa töitä. Olin muun muassa hänen bändissään, joka soitti Tanssisalongissa. Se oli siihen aikaan varsin suosittu pikku bändi. Kalevi Hartti toi Amerikasta paljon uusia vaikutteita, muun muassa George Shearingin tyylisiä ajatuksia. Ja hän myöskin hommasi bändille muutaman filmikeikan, teki myöskin, kuten tunnettu, aika paljon filmimusiikkia, joiden teossa studiossa sitten joutui joskus olemaan mukana. Mitään varsinaisia festivaaleja ei tuolloin näissä merkeissä pidetty, ellei sellaiseksi lueta Rytmilehden järjestämiä orkesterikilpailuja, joissa soitin muistaakseni 2-3 kertaa ja menestyimme Leo Lindblomin orkesterin kanssa kohtalaisesti. Itse tulin parina vuotena valituksi klarinetesteistä 2. tai 3. sijalle, en muista tarkkaan. Siis suosikkiäänestyksissä ja kilpailuissa. Tuossa jatkosodan aikana ja sitä ennen ja sen jälkeen hän oli Suomessa suhtautuminen jatsiin varsin ynseää. Soittajia yleensäkin pidettiin toisen, mahdollisesti kolmannen luokan kansalaisina, jotka viettivät tajuissaan olevat hetkensä pääasiallisesti hankkimalla kunnon humalan. Jossain määrin tämä pitää paikkansa, mutta valtaosa muusikoista, varsinkin ne, jotka joutuvat oman työnsä ohella käymään raskailla soittokeikoilla, joutuvat kyllä viettämään varsin kurinalaista elämää, voidakseen yleensä selviytyä siitä rääkistä, joka syntyi, kun oltiin arkipäivät työssä 3 kertaa viikossa vielä keikoilla, joista viikonlopun keikat saattoivat hyvinkin suuntautua Poriin, Vaasaan ja Kuopioon ja aina Varkauteen asti. Kun jälkeenpäin ajattelee, miten nämä sen aikuiset, osittain amatööri, osittain ammattimuusikot, sijoittuvat sitten myöhemmin yhteiskuntaan, on sanottava, että varsin hyvin ovat yleensä menestyneet. Ja aloilla, jotka varsin läheisesti liittyvät taiteeseen tai jonkunlaiseen luovaan toimintaan, niin kuin mainontaan ja sen tapaiseen. Tänä päivänähän jazz-muusikko on arvostettu henkilö, jopa ihailtu henkilö yhteiskunnassa. Ja jos vertaa tämän hetken huippujazz-muusikoita tuon aikuisiin, niin ennen kaikkea täytyy huomata se huimaava tekninen kehitys, joka on tapahtunut. Parhaat jazz-muusikot ovat harjoitelleet ja hankkineet rautaisen ammattitaidon, joka kestää vertailun maailman huippujen kanssa. Mitä tulee sitten jatsin opiskeluun ja jatsin opiskeluinstituutioon,
institutionalisoimiseen, siis näihin jazz-opistoihin ja instituutteihin, missä jazz-musiikista tehdään tai pyritään tekemään eräänlaista eksaktia tiedettä ja tekniikkaa, niin se tietysti avaa mahdollisuuden myöskin koko lailla epämusikaalisille henkilöille soittaa teknisesti korkealaatuista oikeata, teoreettisesti oikeata jatsia, säveltää, sovittaa ja rakentaa sitä erehtymättömällä taidolla ja varmuudella ja samanaikaisesti tällaisen korkealaatuisen tuotannon määrä nousee niin, että jatsia on kuultavissa mitä moninaisimmissa tilaisuuksissa lähes kaikkina päivinä suuresta valikoimasta. Käsitykseni on kuitenkin se, että määrä ei korvaa tässäkään laatua, vaan aina todellisen menestyksen ehtona on myöskin jatsin tunneperäisen sisällön läsnäolo ja sellaiset seikat kuin svengi, hyvä maku ja todellinen innostus asiaan, joka vasta takaa sen, että niin kuulija kuin esittäjäkin voivat olla tyytyväisiä. Jatsin olemukseen kuuluu erottamattomasti kyky improvisoida, osata improvisoida. Nuoteista ja sovituksista soitettu jats, isojen bändien jats ja mahtavat esitykset ovat kyllä hienoa kuultavaa, mutta sittenkin parhaat kuunteluelämykset saattavat syntyä pienissä intiimissä seuroissa ja tiloissa, joissa esitys saattaa teknisesti sisältää aivan selviä puutteita. Sen asian häiritsemättä millään tavalla. Piste. Niin tässä tämä nyt sitten olikin, en minä nyt oikein tässä muutakaan. Kiitos vaan Jukka, hei.